Mennään, se on itkemäs, se on itkemäs. Adja, siis oli sanonut, että pajalle. Eikö se, se kahvia? Kahvaa sitä päälle. Joshu V, vilppu. Yks vei. Adja, Joshu. Joshu. Tuolla viime kertaa, ymmärrän. Joshu, se ei riitä. Joshu. Tää on. Mä vaan jos muissa loppuu. Mä vaan sitä aina se kärnkö. Tätäks sä haluut? No niin, Joshu, vähän actioni! Joshu, tässä videossa tulee liian pitkään tylsää. Ei oo. Sä menit kertoo. Se huisi. Miten niin? Ei oo selvitys. Ymmärrä, ei oo selvitys. No niin, Joshu, anna pelkkaa! Pistä sille banaan! Pistä sille banaan. Avaari! Suora! Avaari! Avaari! Joo, pistä uusi avaari! Kato, tää itkee, tää sun pienempi! Tää sun kaksi vuotta pienempi! Ja tää hakkaa sua! Ei me tapella, ei me tapella! Mulla on vaan kuvamiehi, me ei tiedä mitä, me vannotaan. Paitsi tää pääsee, tää saa mennä, tää on ai mitä tapahtuu?